Suomen pitäisi ottaa enemmän pakolaisia. Onko Facebookissa joku vetoomus vai? Joo. Ja musta on hyvä. Musta on hyvä, että tässä on asia kaiken sen hössötyksen keskellä. Oot sä eri mieltä? Ei oo mistä. No siitä, että Suomen pitäisi ottaa enemmän pakolaisia. Niin kuin pitäis varmaan. Niin varmaan pitäis. Ja mun mistä? No sieltä, mistä niitä on. Syyriasta. Aivan. Se vaan, että auttaako se nyt, jos ottaa muutaman, kun siellä on kuitenkin miljoonia, jotka sitä apua tarvitsee. Nää. Mut toisaalta, jos näkee mummon liukastuvan kadulla, niin kyllähän sitä menee auttamaan. Niin, totta kai. Niin. Eikä ala kelaille, että no, mummoja nyt kaatuilee pitkin poikin, et en mä ehdi kuitenkaan kaikkia auttaa. Niin, se on itse asiassa aika hyvä pointti. Nee. Kyllä mä tän peukutan. Mitä sä mietit? Eikö tuli vaan mieleen, että lupas pakkasta huomiseksi. Ihan totta. Se on sit talvirenkaat. Niin on, ja se pitää muuten hoitaa tänään. Niin, hyvä, että sä sanoit. Ajattele, tulee talvi. Taas? Niin. Et miten luonnon arvo ihminen on.